nousi suomalaisen peliteollisuuden ikoniksi vuosituhannen vaihteessa. Nyt firma yrittää osoittaa, että se kykenee muuhunkin kuin Max Paynein kaltaiseen toimintaan. Tilt TV:n erikoistoimitus kävi tutustumassa uuteen Alan Wake-peliin. Harva itsenäinen pelinkehittäjä pääsee vapaasti toteuttamaan omaa visiotaan huippupelistä. Suomalainen Remedy Entertainment on kuitenkin ollut tässä kiitollisessa asemassa suosittujen Max Payne-pelien jälkeen. Uutta Alan Wake-peliä työstettiin pitkälle ilman julkaisijaa ja lopputulos onkin raikas tuulahdus jatko-osien ummehduttamilla markkinoilla. Alan Wake on tämmöinen psykologinen jännäri. Alan Wake itse on kirjailija, jolla on melko traaginen ja mystinen tausta. Alanin kihlattu Alice-niminen nainen, kun ilmestyi Alanin elämään, niin mies rupesi näkemään omituisia unia, joihin hän pohjasi ensimmäisen kirjansa. Tarina etenee, kun vaimo katoaa ja päähenkilö lähtee rauhoittumaan pikkukylään, jossa hänen kirjoittamansa tarinat alkavat pelottavalla tavalla tulla toteen. Kauhu- ja splatteripelejä on nähty vaikka kuinka, mutta Alan Wake on kaukana Resident Evileistä ja Silent Hilleistä. Pelko rakentuu jännittävän ja paikoitellen jopa unenomaisen tunnelman varaan, eikä alati jahtaaviin zombeihin ja suolenpätkiin. Tapahtumapaikkana on kuvittelijainen Bright Fallsin kylä luoteis-Yhdysvalloissa. Henkeä salpaavat maisemat huokuvat Twin Peaks henkeä ja havupuut antavat suomalaisille hieman kotimaistakin tunnelmaa. Pelialue itse sijoittuu Pacific Northwestin ympäristöön Washingtoniin, jossa meillä on mahdollisuus hyödyntää Pacific Northwestin ympäristön ihanaa variaatiota. Siellä on paljon erilaista maastoa, jota pystytään hyödyntämään. Ja mittakaavaltahan se on massiivisen suuri pelialue, 104 kilometriä, jota pelaajat pääsevät sitten tutkimaan. Alan Wakeissa on paljon seikkailua ja toimintaa, mutta tarina on tärkeässä osassa. Peli ei mahdukaan mihinkään valmiiseen lokeroon, sillä esimerkiksi hahmon kykyjä ei kehitetä pelin edetessä. Alan Wake ei ole roolipeli. Ja sitä kautta Waken kehittyminen keskittyy enemmän tarinankerronnalliseen elementteihin ja sitten ihan peruspeliresursseihin. Uuden sukupolven pelit alkavat vaatia merkittävää panostusta jo suunnittelupuolella. Ulkoasun kehitys vaatii myös entistä tarkempaa tutkimustyötä. Alan Wake ei ole poikkeus ja perfektionismistakin syytetty grafiikkaosasto on paneutunut alueeseen erinomaisen tarkasti. Pacific Northwestin ympäristö on todella mahtava paikka ja siellä täytyy sitten juosta luonnossa ja retkeillä haikata aika ankarasti, että löytää kaiken sen herkun, mitä sinne on kätketty. Remedy onkin lähettänyt useita tiimejä autoilla, GPS-paikantimilla ja digikameroilla varustettuna hakemaan ideoita ja kuvamateriaalia maisemista. Panostus näkyykin lopputuloksessa ja Alan Waken maailma tuntuu käsin kosketeltavan todelliselta. Tarinan kulkua pelintekijät eivät halua pilata paljastamalla sitä etukäteen, mutta varsinainen pelaaminen on pääosin vapaamuotoista seikkailua Bright Fallsin ympäristössä. On kuitenkin vaikea antaa pelaajien samalla kulkea vapaasti, mutta myös ylläpitää jännitystä. Kyllähän se on iso haaste se, että pelissä on lineaarinen, monessa mielessä TV-sarjanomainen tarina, mutta sitten pyritään antamaan pelaajalle mahdollisimman paljon vapautta. Suuri pelimaailma, jossa pelaaja saa mielensä mukaan mennä. Mutta kuten Remedyläiset itse sanovat, pelissä on valtavasti haasteita, mutta juuri sellaisista projekteista he tykkäävätkin. Vielä ei ole virallista tietoa siitä, milloin Alan Wake julkaistaan, mutta ensivaikutelman perusteella sitä hetkeä kannattaa odottaa.